No niin, ja tervetuloa kaikille, tervetuloa uuden Summerkarvinien pariin, tai siis Summerwinterkarvinien pariin. Miten tykkäät sä ikinä uisaakin, niin anteeksi sanoa. Nyt mennään tänne pelin puolelle. Ei perhän unohtu säätää yksi asetus, no ei se haittaa. No tämähän tulee tosiaan, hetkinen, milloinkas se nyt tuleekään tää vilkasta. 31. päivä uuden vuoden aattona tosiaan tulee tämä jakso pihalle ja tässä jaksossa oikeastaan valmistellaan uuden vuoden jaksoa, joka siis tulee 1.1.2023 heti niin kuin vuorokauden vaihtaa siinä 0000. Katsoo, ken katsoo. YouTubessahan se pysyy sitten ihan koko ajan. Sori, pitää kahvia juua. Mutta joo, yhtä kaikki. Oho. No, loading MOP, Modern Optimization. Control C, näin, niin saadaan päivä tänne nyt, kun tehdään kuitenkin spesiaalijakson valmistelua. Mulla on pari hyvää ideaa tähän hommaan. Ja mä oon asentanut yhden modinkin tätä varten. Joka löytynee täältä päin. Mut siis joo. Tulee suht lyhyt jakso siinä puolilta öin sitten ja sen kuvan nyt varmaan tässä vähän se etukäteen. Ei saa, että toivottavasti ketään. Joo. No voi rähmä. Ja itse sitä en sitten tiedä, tuleeko samana päivänä vielä myöhemmin video ollenkaan vai jäikö se vaan siihen. Ja missä se on se? Tämä justi. Miksi se pitää sattaa niin saakelisti? Mä en tiedä spawnaako se tänne, kun mä asasin sen dynamiittimodin jonkun niinku uuden version, niin mä en tiedä spawnaako se enää tänne samaan lokaatioon. Ei mitään havaintoa. Ei nähtävästi, olisiko sitten kotona. Tuun katiska. Ei taida tännekään spawnata. Jos ei elämä ihan väärin muissa, niin näinkö sun täällä jossain jotain? Okei, täällä on tämmöset jouluvalot. Mä en noita yhdessä eksossa esitellyt, kun tää katsottiin. Syttyyköhän nekin tosta? No ei syttynyt. Olisiko niille täällä joku oma katkaisija? Saakohan niitä edes päälle? Eikö he täällä... Ja pallaa ne. Ne tuikkii tuolla jännästi. Mielenkiintoista. Palaakos täällä sitten nämä? No palaa taas just tämä. Mä edelleenkään tiedä, missä toi valo tohon tulee, mutta ei sillä, että on niin väliä. Olisiko taasko se täällä? No ei tietenkään. Katsotaanpas täältä modivalikosta, jos täällä näkyisi, mihin se tulee. Dynamite. Reset dynamite. Mä en tiedä, mihin se spawnaa. Eikä sitä niin ostaa pidä teimolta. Onkaan teimolla edes oikeuksia myydä räjähteitä. Tuskinpä sillä on. Tää on vähän samalla tämmönen moditesti, mutta silti yhtä aikaa tämmönen hyödyllinen jutska. Ensi jakso ajatellen. Tai no ensi jakso, en tiedä tuleeko tänään illalla vielä jakso, mutta... Missä meidän rakettikasikaa? Eihän tän näin voi olla. Eikö mun oikeesti mennä netistä katsoa, mihin se spawnaa? Tuossa oli rakettikassi. Näköjään se on mentävä, kun ei sitä missään näy. Käydäs vielä kyllä kerran tuolla katsoa siellä täällä jossain. Eikö se ole jossain täälläpä? Se on kaatopaikka. Tässä on tää toi rata, joten se on täällä. Joo. Aha, ja Turo painaa hirmukyytiä vastaan. Justiinsa näin. Just. Rokki yksi rallikuski täällä kylällä. Ainakin se on alkuperäinen versio kyllä spawnas tänne johonkin. Mutta tää versio näköjään ei spawnakaan. Ihan on kumma homma.
En odottaakin jopa se hetki, mä käyn katsoa tätä modisivulta. Dynaamiterevi, joku. No mitäs ihmettä? Ei, tuossa kyllä näin. Onpas nyt on outoa. On todella outoa. Täällä niinku lukee, että jos täällä... Onks tää niinku louhosalue? Se niinku... Lukee, että se niinku spawnais tänne. Tää on ehkä louhosalue. Tää niinku soramontti tavallaan. Tuskin sillä nyt ainakaan kaadopaikkaa tarkoittaa. Jää tuo, jää se oli kuin puska. Just. No nyt on kyllä ihan oikeesti mielenkiintoista taas vaihteeksi. Käydä sä katson tää. Tätä näin, täältä näin. Jos sen tippu näin sen mapin läpi, niin se todennäköisesti tulee tänne mitään helikuttia täällä tapahtuu. Tää on kuin jokeen kaikki tavarat täällä. Tyhjää noita muovitonkkeja, niin mä oon pirkuleesti. Ainakin jäänyt edellisellä sovelpelaajalla joken muutto vähän keske. Täällä on pöytä, jos on jonkunmoista tuolia joka puolella, mutta ei oo täälläkään, kun kuulkaa dynamiittipoksia. Olisikö se tullut joku errori tänne sitten katsotaan. Kalukkeet on päällä. Ei sitä tullut mitään erroriakaan. Onkos mä mukaan sitten vaan sokea? Ei voi kyllä hyvin olla mahdollista. Mut kun en mä nyt keksy, mikä muukaan voisi olla louhusalue kuin tää soramonttu täällä. Ei täällä vaan tuolla. Siis mikä muu voisi olla louhusalue? Me mapin altopäin kahtomaan. Ne täältä nää ite meitä. Rip. Täältä näkee. Mut ei sitä oikeesti oo täällä. Joku luki, että se on tällä alueella ja sen kerrottu sen tarkkaa sijaintia. Eikä me nyt aika hyvin oo koluttu tää koko alue läpi. Niin, ainakin omasta mielestä. Ei joo, ei vaikka miten etittäis. Tää nyt on harmi, koska mä haluan saada tän toimimaan. Koska mulla on sen kanssa yksi hyvä idea. Tää sit dynamite. Eihän se toimi. Ei se tänne spawnaa vaikka mitä tekis. Jaa. Mielestäni se oli niinku jossain tässä näitten puitteen lähellä ennen. Mä tiedän tasan mille se näyttää. Se on semmonen niinku... puinen laatikko. Mutta siis mikä muu voisi olla... louhosalue täällä pelissä kuin toi. Eikä täällä muita tommosia vastaavia oo, ellei sit tätä, no ei täällä mikään louhosalue. Työmaa-alue. Mut ei oo muita edes louhosalueen tapaisia paikkoja. On taannut sillä vaan. Ei täälläkään oo mitään, mikä semmoiselta voisi vaikuttaa, kun mun mielestä se pelissä ei oo. Katsotaan, onko se jokke täällä ottamassa muuttoapua. Ei, se on varmaan joku siellä kylällä. Kenenpä huikseen kattois.
Kenen jos tän voisi vielä katsoa läpi nopea? Mutta ei se ole kyllä täälläkään näin nopealla katsauksella. No, mennään tuonne yläkaupalle päin ja... No ei kyllä näin jokke. Kuka siltä sitten viety rahasalkku tässä savessa, kyllä taas. Ei oo, kyllä sitäkään viety. No, jokke on johonkin kadonnut, ei siellä nyt sillä lailla ole väliä, mutta... Tai dynamiittimodi nyt ei toimi. Mä voisin vielä koittaa kattoi tässä itse asiassa täältä. Mikäs tää on täältä? Täältä jostain modi-jutusta. Infinity, joo. Tarkistat, että sulla on perusloaderi, on. Näkö ookki, kyllä. Milloinkohan tää on julkaissut tää modi? Ei siitäkään tietoa. Dynamite reviewed. Mitä ihmettä? Tässäkin on joku. Ei, en mä halua kommentoida mihinkään nyt, kun mä... Tää on tää sama. Te ette siis näe tätä, mä tiedän sen. Eihän tää nyt voi pitää paikkansa alkuunkaan. Mä oon summerikarvoltaan täällä. Mä oon siis tällä nuorisivustolla tällä hetkellä. Tässä voitte kai tekin nähdä, mitä mä täällä teen. Monitori record. Näin. Täältä... Tässä listassa ei mun mielestä ottaa sit, ne on tuolla niin kaukana. Mut kun täältä hakkee niinku... Jäävä... Dynamite. Millä nimellä se on ainakin ennen ollut? Täältä löytyy jotain saakeli Porsche Carrera Cup Dynamite Racing. Joku update. Näyttää saakelin kommentteja. Tai joku plugini. Ei, tää kentää saakeli sama. Onpa nyt kumma homma. Olisiko täällä näistä? No miten? No ei. Eiku mitä se kirjataan? Ihan sama. Ei löydy. Tää on sitä perinteinen. Se mitä kaikki on tehnyt joskus, laittanut jonkun sankkon täyteen tää. Niitä on. Ilotuliten raketteja. Ja sitten mä voisin laittaa vielä vaikka painisakanisteri sinne sekaan. Mutta mä en tee niinku klapa tekee se siis aikoo klapa monistaa tota niin. Niinku jollain monistusmodilla tiedätkö sen saakelin polttotynnyrin täyteen niitä. Mä en tiedä toimiiko se, mutta se on kyllä mielenkiintoista hänen videolta sitä kahtoa. Eli käykää katsoa sinne uuden vuoden jonain päivänä se. Mä en nyt itse sitä en aio tehdä, koska se on hänen ideansa. Olisi ollut ihan kiva, mutta kun ensi vuonna aikaisin tästä voidaan sitä testata uutena vuonna. Ei vaan, se on hänen ideansa, hän saa sitä käyttää, miten tykkää. Taas tänne toi päiväaika. Tästä tuohon laittaa ykkösen yhden nollan perään. Pahun mitään, entä jos otetaan 1-0 pois? Mä tykkään vähän mitään. Entä siellä laittaa... Ykkönen. No toi on ihan hauska. Mutta joo.
Yhtä kaikki. Otetaan toi items. Bravorks back. Jees, testataan yksi raketti. Tuonne noin. Muistakkeen noin ei sitten saa ampua raketteja. Noo. Hienosti meni. Tai kyllä pelissä noin saa ampua, mutta ei in the real life. Ammutaan varmaan jostain täältä se, joten... Otetaan toi sitten, tarvitaan se... Mikähän sen nimi niinku on? Sen polttotyn... Tossa. Carbage barrel, just se. Start fire näin, ja jos joku ei tiedä niinku tonne... Tuonne laittaa tohon palavaan tynnyrin ton raketin, niin se lähtee sitä kyllä. Jaaha. No, jos se joku tiennyt, niin se toimii tolla lailla. Minun mopo lätänen, ei saakeli. Saa lätänen maistaa kyllä. Kyllä tuntuu ilotulit. Meni alta ja suoraan meidän mopon päälle. No niin, keke. Sähän meni tyylikkäsi. Tässä on nämä sitten vielä car items. Gasoliini jerrykan. Testaa huikse, että tää toimii vielä. Mun mielestä se pitäis kyllä... Jep, se toimi. Toimi niinkin hyvin, että sieltä lähti muuten kaikki ja... Saasta. Vaikka sen jäljessä räjähti. Räjähtääkö se vielä uudestaan? Nyt pitää... Tästä voi kyllä käyttää useammin kuin kerran. Kyllä näköjään, mutta se räjähtää niin äkäseen, ettei niinku... Se on vähän lagaa tuo ääni, jos se räjähtää. Items. Ja tuo. Kyllä sitä onneksi näköjään voi käyttää useamminkin kuin vaan kerran. Tai eikö sitä oikeasti mukaan kuulu mitään ääntä? Nyt kuuluu, kun sitä kattoo. Katke. Tää tulee tynnyriä. Jääkään tää tonne ylös jumiin. Ei ees, se tippuu alaspäin. Haha, jäi vielä oikeinpäin. Ja yksi juttu, mikä pitää katsoa, niin... Ei vaan dieseljärrikon. Tankataan tää täyteen, että sitä voiko tän räjäyttää. Tämmöstä pikku testailua tähän jaksoon. Ja nyt sitten huomenna tulee se tähän kunnon semmonen tiedäkö ilotulitteita täyteen ja tiedäkö nämä molemmat kannuttaa, jos vaan, jos tää ei räjähdä, niin vaan toinen ja... Oo, katsotaan mitä tässä tulee. Ja se tuli täyteen, hyvä. Mulla ei oo tietoa räjähtääkö toi, mä jotenkin oon... Ussaasta. Kyllä se räjähti, mutta ei yhtä kovaa. Paljon mielempi räjähtylys. Ei siinä ihan ok, vaan noin. Mihinkään se niin, jos meillä diesel jerrikanni? Tuleeko takaisin? Ussaa, kyllä tämäkin räjähtää vähän jäljessä. Sitten tehdään vielä yksi testi. Tai oikeastaan ei tehdäkään, se on huomisen juttuja. Mutta joo, hei. Kiitokset, katsoit tämän... valmisteluvideon ja huomisessa jaksossa sitten varmaankin. Tai en tiedä, tuleeko vielä illalla yksi jakso, jos no ei tuu Wintercarista, mutta Eurotruckista saattaa tulla jakso. Mut jos tulee, niin kahtokkeen ihmeessä se. En luppaa, että tulee, saattaa olla tulee vain yksi video. Ja joo, viimeistään sitten ensimmäistä, niin sitten nähdään ihan viimeistään ton tämmösen meidän Peräjärven spesiaalin parissa. Joo, mut hei, kiitoksia, katsoitte. Otetaan tuosta pikkukuva vielä. Noin. Sitä pikkukuva matskuun tarjotaan vielä Lätäsen liikenteen linja-auto. Tosta kulmasta näin, hyvä. Lätänen joutaa... Noin, toi on ihan hyvä. Tässä on sun mopos kanssa. No mut hei.
kiitos, että katsoit videon, jos tykkäsit, kaikkea videosta tilakkeen kanavaa. Ja sitä rattaa. Mä nähdään seuraavan videon parissa. Se on moi.